laulan joita tiiä, joita kuulen niin kujerva, ennen suotuja sanoja, vanhemman varustamia, omaton suomani sanase, omat tietää tempomaani, heinän päistä hieromaani, kanarvoista katkomaani. Näit ennen isoni lauloo, hirves vartta vuollessansa. Näitä äitini opetti, vietessänsä vättinätä. Minun lasna lattialla, iessä polven pyöriessä. Maito partana pahaisna, piimä suuna pitkaraisna. Kuun aika tosin tuloue, ootan virsi lippaani. Kirjo kannenkin mahuutan, poikki puolin polvillaani. Vienan Karjalan merkitys suomalais-ukrainalaiselle kulttuurille on ollut hyvin suuri. Kalevala-sudot on koottu juuri tältä alueelta. Vuokkiniemi on aina ollut tärkeä keskus Vienassa. Mutta Viena on paljon muutakin kuin Vuokkiniemi. Rajakylä, Latvajärvi, Akonlahti, Vuokinsalmi, Niskajärvi ja Suomen puolella sitten sijaitsevat Hietajärvi ja Kuivajärvi ovat samaa kulttuurialuetta. Rajalla ei ole koskaan ollut suurta merkitystä. Toivottavasti kansakäyminen yli rajan voi jatkoa myös tulevaisuudessa. Vienan katelasta perinnettä tulisi vaalia yhteistyössä tällä alueella. Hietajärvellä ja Kuivajärvellä tätä työtä tekee Vienan veräjä. Haluan toivottaa Suomen Vienan katelasta onnea ja menestystä Vuokkiniemelle ja koko Vienan runoalueelle. Suomalais-ukrainalaisten kansojen kulttuuripääkaupunki 2015 kilpailu.